Jude Arthur. Pallo laittaa, Rasmus Karjalainen tulee myöskin kentän puolelle, kun luvan aivan Kotkosen kulttua saa. Kadio. Kadio pelaa Sergei Jeremenkolle. Daniel Håkans olisi siellä omalla laidallaan. Jeremia Streng paikassa, ei suinkaan Streng, vaan Denis Olinik pistää pallon sisään. Vartti pelattu täällä, Jässikko siirtyy 1-0-1 vierasjoukkojen ominaisuudessa johtoon. Hyvä pallo sinne boksiin, mistä sitten Denis Olinik pääsee aivan vapaasti tekopaikkaan. Olinik käyttää tilaisuutensa ja pyssyttää sitten SIK johtolukemiin. Tässä nähdään tämä tilanne, missä Sergei Jeremenkolta mainio pallo boksiin. Ja sieltä Saku Savolaisen ja Juho Pirttiöön välistä Denis Olinik pääsee tekopaikkaan. Ja samassa hetkessä, kun tämä Sergei Jeremenkon maali ottanut syöttö lähtee, niin Rasmus Karjalainen ottunut avausmaali nähtiin todella nopeasti, melkein ensi minuuteilla, muistaakseni näin. Häni Honkavaralle levittelee käsiä siellä kentän laidalla, kun SIK hyökkäjälle vastaan Olinik. Pelaa Daniel Håkansin vauhtiin. Håkans. Håkans. Lekka keskustaa, lähettääkö laukauksiin? Kyllä lähettää laukauksiin ja hyvä torjunta Otso Virtaselta. Erinomainen torjunta sieltä vasemmasta alakulmasta. Daniel Håkans näkee tilanteen. Tilanteensa tulleen lähettää vihaisen laukauksen kohti alakulmaa. Oman pienen kuljetuksen päätteeksi. Aivan sieltä boksin rajalta tämä laukaus lähtee. Ja Otso Virtanen torjuu pallon päätyrajasta yli Mäsiikolle. Kulma potku Mäsiikoon siis paineistaan sitten tässä maalien jälkeisessä hetkissä. Keskityspallo tulee, Jure Arthur nousee korkealle. Hän ei suinkaan vaan Boris Kadio siinä pääsee tilanteessa nikkaamaan. Otso Virtasella ei kuitenkaan tässä tilanteessa vaikeuksia ole. Ajattelemään antamaan mahdollisuutta lyhyenkin variaatioon, mutta nähdäkseni näyttää siltä, että pitkällä mennään. Kyllä perinteisellä formulla kova tilanteeseen nousee siinä. KuPS puolustuksessa Tabi Manga tilannetta päättämään. Hänen pukkaus kuitenkin menee selkeästi yli ja ohi Jesse Östinvartioman maalin. Tässä nähdään oivaa kuvakulmaa, miten sieltä tulee tilanteeseen kovaa ja päättäväisesti Tabi Manga. Tuolta aivan kulmanlipun välittömästä läheisyydestä miestä on jälleen ryhmittynyt sinne boksiin. Pallo tulee laakana ja pallo pusketaan hiukan sieltä takatolpalta ohi. Livekuvasta en nähnyt, että kuka siellä pääsi tilannetta päättämään, mutta tästä nähdään varmasti oivasta kuvakulmasta. Pitääkö Pennanen sitten KuPSin täällä heidän... heidän neljännessä Suomen Cupin ottelussa. Ja nyt on sitten tilanne sellainen, että erotuomari Jani Laaksonen näyttää, että palloa pelataan kädellä. Rasmus Karjalainen vastaa Jesse Öst. Pari viikkoa sitten täällä Martin Kompala kaksi kertaa torjui pilkun. SIK pääsi yrittämään, nyt on sitten Östillä paikka nollata Karjalainen, tai Karjalainen voi siirtää KuPSin tasatulokseen. Karjalainen ampuu pallon alakulmaan ja näin. KuPS tasoittaa pelin 1-1 tunnin paikkeilla rangaistus pilkulta. Ryhmittyy boksin sisään. Tällä hetkellä siellä on aikamoinen kasa SIK-pelaajia siellä Otso Virtasen ympärillä, mutta kun pallo lähtee, niin sieltä ampaistaan irti. Sinne se tulee lähelle maalille, että heti vain paikassa, mutta ei mene pallo sisään. SIK-pelaajat levittelee käsiään, että mikä siellä oli tilanne. Kadio. Mero. Äsken kentälle porhaltanut Rangelle. Pääsee ensi kosketukseen pallon kanssa, mutta SIK:lla hyökkäys edelleen voimissaan. Olinik. Olinik vastaa Niskanen. Olinik. Hatakka pyytää palloa toisella laidalla. Sergei Jeremenko. Pallo matalana kohti Otso Virtasta irtopallossa ja Jeremia Streng, mutta hän ampuu siitä avon paikasta taivaan tuuliin. Sinne päätyi verkkoihin ja tästä ei kuitenkaan SIK johto osumaa saa. Pahasti siinä Virtanen tämän tilanteen torjuu kuopiolaisnäkövinkkeissä katsottuna aivan siihen Strengin eteen, mutta Streng sitten tästä avon paikasta suti maalista ohi. Tulee tilanteeseen ja hän riistää pallon omaan joukkueen haltuun. Range, Niskanen. Niskasen keskitys. Ja nyt sitten laitetaan pallo pilkulle jälleen, kun siellä selkäpuolelta tönäistään KuPS-pelaaja nurin. Selkäpuolelta Ats purjetta ja purje sitten lakoaa kentäpintaa ja tästä sitten pallo pilkulle. Rangel vastaan Öst. Rangel ampuu pallon maaliin tällä kertaa vasempaan alakulmaan ja näin KuPS siirtyy
kotiottelussa 2-1 johtoon. Kaksi kertaa palloa pilkulle ja kaksi kertaa Östön sitten kaivannut palloa selkänsä takaa verkon perukoilta. Olinikia kohtaan siinä jälleen revitään paidasta. Mero. Lautamaja. Lautamaja lähtee etenemään eteenpäin Sarajärvelle. Sarajärvi. Pallo boksiin. Nyt on vaikka pallo maaliin! Jeremias String tasoittaa pelin 2-2. 88. peliminuutti. Hieno hyökkäys SJK:lta. Joona Lautamaja ottaa kova urotyö tuossa keskialueella. Hän nostaa jalalla palloa hyökkäykseen. Pallo selustaan Sarajärvelle. Sarajärveltä villin tarkka pallo boksiin. Ja Jeremias String jatkaa maaliputkeaan. Ja SJK sitten tasoittaa tämän pelin 2-2. Pitkästä aikaa SJK pääsee hyvännäköisesti hyökkäämään. Stelee, minkä kerkeää räksyttää siinä samalla tuomarille, kun peli vielä jatkuu siinä. Savolainen laittaa Niskaselle. Ilmari Niskanen eteenpäin Savolaiselle. Vieläkö KuPS iskee kertaalleen? Laidasta löytyy Pennanen. Pennasen keskitys. Tekopaikassa siinä on purja laukoo, mutta sinne SJK miehiin se jää matkalle. Edelleen tilanne jatkuu. Niskanen nostaa. Takalalle tulee. Siellä on Pennanen ja Rangel paikalla, mutta SJK KuPSille tästä vapaa potku. Ja tähän päättyy sitten tämä ottelu. 90 minuuttia pelattuja rapiat päälle. 3,5 minuuttia tähän päälle. Ja vaiherikkaiden vaiheiden jälkeen täällä sitten lopputulos 2-2.